Psalmi 27. Herra on elämäni turva. Daavidin psalmi. Herra on minun valoni ja pelastajani, ketä minä pelkäisin. Herra on elämäni turva, ketä minä kauhistuisin. Kun pahantekijät käyvät kimppuuni syödäkseen lihaani, niin he, minun ahdistajani ja vihamieheni, kompastuvat ja kaatuvat. Vaikka sotajoukko leiriytyisi minua vastaan, sydämeni ei pelkäisi. Vaikka minua vastaan nousisi sota, silloinkin olisin luottavainen. Yhtä olen pyytänyt Herralta, sitä minä etsin, että saisin asua Herran huoneessa kaikki elämäni päivät. Katsella Herran ihanuutta ja mietiskellä hänen temppelissään. Hän piilottaa minut majaansa pahana päivänä. Hän kätkee minut telttansa suojaan. Hän nostaa minut kalliolle. Nyt pääni kohoaa vihollisteni yli, jotka minua ympäröivät. Riemuhuudoin minä uhraan uhreja hänen majassaan. Laulan ja soitan Herralle. Kuule ääneni, Herra, kun huudan. Ole minulle armollinen ja vastaa minulle. Sydämeni vetoaa sinun sanasi. Etsikää minun kasvojani. Herra, minä etsin sinun kasvojasi. Älä kätke minulta kasvojasi. Älä työnnä vihassa pois palvelijaasi. Sinä olet ollut minun apuni. Älä jätä, äläkä hylkää minua. Jumala, minun pelastajani. Vaikka isäni ja äitini minut hylkäisivät, Herra ottaa minut hoiviinsa. Herra, opeta minulle tiesi ja johdata minua tasaista polkua vihamiesteni tähden. Älä anna minua alttiiksi ahdistajieni mielivallalle, sillä väärät todistajat ovat nousseet minua vastaan ja puuskuvat väkivaltaa. Mutta minä uskon näkeväni Herran hyvyyden elävien maassa. Odota Herraa, ole luja ja olkoon sydämesi rohkea. Odota Herraa.